Täällä Kasmir. Ihan baby. Hönö. Hönö sylinakki. Kasmir on täällä häntä heiluen. Joo, ihan sylinakkina. Näkyykö sen nassu? Ei näin. Eikö sun nassu näy? Eikö se? Hänellä joku alapurenta. Vissinkin. Oh, mutta se on kyllä jakoinfossa. Niin. Joo. Mitä? Mitä? Tosi leikki. Tosi leikki, tämmönen hammasteleeko on Iinassa. Kuinkas nuori tää on? Ai. Aika pentumainen. Vauva. Ai. Vauva.